Senpä voittakin allekirjoituksella vahvistaa tähän paperiin ihan heti paikalla. Tuohon noin. Mikä se semmonen paperi on? Siinähän se lukko. Jäi nuo silmällä sit kotiin ja lukemata en on nimeni ikinä pistänyt edes vessapaperiin. No se vasta kumma ois. Yleensä ne kuule kirjoitellaan seini. Kyllä tähän Henno nimensä laittaa, keräävät nimi ja kunnan maakauppoja laskuttavaa aina. Oli mikä oli, mutta lukemata en nimen laita. Et laita? En. No, eikä auta sitä mun, kun käyttää sitä mallun keinoa. Jaa, minkälaista? No se sanoi, että pitää istua vaikka päällä, jos ei nimi muuten irti. No mikä sen mukavampaa, vai mitä Veijo? No riippuu siitä, kuka istuu ja kenenkä päällä. No, minun pitää hakea nyt se lippu. Ja muistapa laittaa sen takki päälle samaan tien. No, joo, joo. Kirjoitatko sinä vai et? No en ilman lasia, niin kuin jo sanoin. No ei, kai tässä sitten muu aamu. Herra Jumala, mitä täällä tapahtuu? Irti et paikalla meidän pitää. No helekkihän nyt äiti. Kyllä tämä äiti vuon. En ois tuulia sinusta ikinä uskona. Tämä on ollut ihan sitä, mitä näytti. Minusta se on ihan sitä, miltä näyttikin. Minä piti vaan käyttää naisenergiaa, kun tuo sun omakainen poikas ei muuten antanut sinne erausta. Turha minua on ruveta ulkomaan kielellä eksyttämään. Vain tämmöstä peliä sitä hetki, että kun Veijo silmä välttää. Ja pulpurokkaihin joutui lähtemään sinne maailmaan iäriin. No tuttaa kyllä pomppusta. Leikkiä nyt äiti, innotko noin mahdottomasti, kun ei tässä ollut kysymys kuin yhdestä nimikirjoituksesta. Ihmisen nimikirjoitus ei ole mikään niinku. Sitä on kuule mennyt isoja hittaloja yhdellä sutasulla. Ja niin sutasulla, joo. Mutta kun tässä nyt ei ollut tarkoitus sutasta mitään. Eikä varsinkaan kettää. Mikä kauton mökä se täältä kuuluu? Ei mikään. Tuuli ja laitatko mulle tän lattamerkin rinta? Anna anteeksi Tuulia, elä välitä minun vanhan pesmänän puhteista. Mitä minä leikkiä ymmärrän? Leikillä niinhän minä sinulle annatin.